Auto. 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 Äiti. Äiti auto. Mikäs muu on äiti? Auto. Onks äitillä vaunukin? Aino. Tuli. Pekua kaka. Peki. Jutellaan Henrin kanssa vähän. Mikäs sun nimessä on? Nene. Ketäs me ootellaan tässä? Äitiä. Äitiä vai? Neniä. Milläs pappa tulee? Oppia. Mikä? Aamua. Paunulla. Mimmones pussi on? Onko se iso? Papa. Puppi. Kui iso on pussi? Näytä kui iso pussi. Ui. Ui, kun on iso pussi. Hieno. Lähetäs lentosuukko äitille. No hyvä.